Suomalainen muusikko Paavo Helistö, joka toimi myös radiotoimittajana, toimituspäällikkönä, musiikkikirjailijana, musiikkiarvostelijana ja sanoittajana. Syntyi Kemissä 21. syyskuuta 1934 ja kuoli 8. lokakuuta 2017. Hän valmistui ylioppilaaksi Kajaanin lyseosta vuonna 1953, jonka jälkeen hän opiskeli Helsingin yliopistossa kotimaista kirjallisuutta, musiikkitiedettä, suomen kieltä, kansatiedettä ja kansanrunoutta. Hän suoritti klarinetin soitossa Sibelius Akatemian diplomin vuonna 1957 ja valmistui filosofian maisteriksi vuonna 1961. Hän oli alkanut jo vuonna 1957 työskennellä Yleisradion musiikkiosastossa ja hän jäi vasta vuonna 1998 eläkkeelle Yleisradion palveluksesta. Suurimman osan tästä ajasta hän toimi musiikkitoimituksen toimituspäällikkönä, toimittain lukuisia musiikkiaiheisia radio-ohjelmia ja dokumentteja. Hän työskenteli muun muassa Suomen sosiaalidemokraatin ja Ilkan musiikkiarvostelijana ja avustajana. Hän oli myös järjestämässä Kaustisen kansanmusiikkijuhlia. Käyttäen salanimeä Paul Holm, hän sanoitti muutamia lauluja, kuten kaustislaisen viulunsoittajan ja säveltäjän Konsta Jylhän joululaulun. Vuonna 2000 hän sai valtion journalistipalkinnon. Hän kirjoitti useita kirjoja, joista kuuluisimpia ovat Ellen Urhon ja Erkki Pohjolan kanssa kirjoitettu Musiikki eilen ja tänään, osat 1 ja 2. Sitten Konstan parempi valssi, Konsta Jylhän elämäkerta vuodelta 1972. Konsta Jylhän pelimannin ja kansansävittäjän tarina vuodelta 1997. Mahdollisesti myös Klaneetti, suomalaisen kansan klarinetin vaiheita vuodelta 1988 ja Airila, Kajaanuksen klarinetisti Kusti Airilan elämäkerta vuodelta 2005. Kuollessaan Helistö oli siis 83-vuotias.